tosiaan joku taisi kysyä tuosta LED-paneelista, että mikä se on ja mistä se on ostettu. Niin tuossa keskellä on noi spottivalot ja sivuilla on floor-valot, jotka näyttää laajalle. Ja joo, toi on 180 wattinen ja olisi ollut 18 000 lumenia. Ja tää on eBaystä tilattu, maksoi 40 €, tuli Saksasta. Mutta siis joku Kiinan LED-paneeli. Mä vähän kattelin näitä kuvia, niin tää näyttää kyllä ihan samanlaiselta, mitä Puuilossa on myynnissä se 180 wattin, että en tiedä, että olisiko jopa sama paneeli. Viikossa tuli Saksasta ja 40 €, että kyllä se voi olla ihan tyytyväinen siihen. Mut onhan toi vähän pieni, että mä oon ollut koko katon levysen, niin varmaan tilaa vielä vähän leveämpi ja pistä toi sitten peruutusvaloksi. No niin, on taas vähän mopohommia. Niin, no ensiksi Suzuki PV:n magneetonkoppa, nyt se on kiiltävän musta taas. No joo. Se on se PV:n sivukoppa maalata, mutta mä en nyt tiedä missä se on. Ai niin joo. En oo nyt vieläkään hakenut tähän hioma kärkiä, niin en oo saanut vieläkään tätä hiottua. Pitäis sen hakea varmaan ehkä huomenna, jos muista. Joo, on täällä vähän viileä, alkaa olla hommia tähän, mutta mä oon aika todennäköisesti niin on tulossa talli sitten loppukuusta. Lisää siitä myöhemmin, jos se toteutuu. Tosiaan tuohon BC:hen on näillä näkymin tulossa 125 YX tuota motorpowerilta. Joo, pitäis pistää PV:hen tuo magneetokoppa kiinni ja pitäis etsiä jostakin se sivukoppa, niin vois sen maalata. Siellä mulle sanottiin siitä, että täällä on vähän huono valaistus ja mä oon ihan tietoinen siitä, että tosiaan tarkoitus olisi hommata talli. Nyt olisi niin kuin talli jo löytynyt. Mutta siinä on vielä siinä vuokraamisen kanssa on vähän muutama pieni ongelma. Ja silleen ei ne ole kovin isoja ongelmia, mutta muutama pikku juttu. Tuli vielä katsoa vähän, että miten se järjestyy. Mutta kyllä se nyt pitäisi onnistua. Siellä olisi ihan hyvin tilaa. En muista montako 4 metriä. Mutta autoon mahtuisi laittamaan. Sitten varmaan mopoille. Siellä löysin nyt tätä sivukopa ja tää on vähän valkoinen ja vähän likainen. Vielä sotkunen, niin pitäis jottaa sitä maalia vähän sen ja karhentaa ja toi öljypoistus ja sitten maali pitää. 240 vähän karhentaa. Se on ihan riittävä se. Lähinnä, että lähtee noin öljyt tosta päälle. Tosiaan sitä sanotaan, että pitäisi ruiskulla vetää tää PV silleen, niin jos olisi ehkä, ja sit jos saa sen talli hommattua, niin se olisi varmaan ihan kompureja sillä lailla, ja siellä olisi mahdollista maalata ruiskulla sitten. Tulee vähän täyttäen pirstaleina, kun täällä on vähän viileä tää piha. Ja toi viimekskin meni tälleen ihan hyvä. Jos PVC:n virtellä tällainen tää 6 tuuman 18 wattinen lamppu. Trapperista jäi ylimääräksi, mulla on näitä 2 kappaletta. Toinen varmaan menee ainakin PVC. Ja en tiedä vielä, että pitäisikö pistää tohon tehdä teline. Vai että heitänkö sen vaan tohon sen saisi kiinni. Ja tai sitten tänne vaan tähän lampualle. Tai sitten laitat pelkäntä tohon alle, jos saisi. Mulla on tuolla muuten reikä tossa, sehän saas varmaan siihen. Muuten kattella, että saisko sen siihen. Kun mä oon joskus porannut tuon reijän, että siihen sai sellaisen toisen lampun kiinni, niin se saa siihen aika näppärästi. Siinä aika hyvä. Sä lyö se nyt kiinni vaan kunnolla. Niin, se on siinä paikallaan ihan tukevasti. Se meni oikeastaan tosi hyvin siihen. Tosin se osoittaa kyllä vähän alaspäin, mutta toisaalta se oli varmaan ihan hyvä, että tää näyttää tää valo vähän niitä autoilijoille, että joo, sieltä tulee joku ja tää on vähän niinku, että näkee itekin ajaa jotakin. Näyttää ton lähimaasta varmaan ihan hyvin tosta. Eiks ne oo tarkoitettukin noi leveen kuvion valot siihen. Joo, tosiaan pitää nää johdot vielä pistää. Varmaan pistän tänne reppuselkäliittimet näihin ja täältä vaan niihin sopivat liittimet. Niin, nyt on kumpikin lamppu kytketty. Täällä on hienot liitokset, kaikki. Kumpaankin tulee valo, niin kyllä ne nyt ilmeisesti toimii. Hyvä lisävalo siinä nyt. Varmasti näkee. Jos on kysymyksiä PV:stä tai ehdotuksia, mitä bling blingiä siellä laittaisi tai jotain tällaista, niin pistäkää vaan kommentti. Tosiaan tähän olisi näillä näkymin tulossa tuolta motorpowerilta niin 125 YX. Tässäkin pitäisi olla sitten vetoja. Joo, se on vielä ihan likainen, täytyy se sitten putsata ja niin.
Saa vielä pistää väriehdotuksia. Kyllä joku räikeä väri olisi ihan kiva. Joo, ei kai mulla tällä kertaa varmaan muuta näihin kuviin, näihin tunnelmiin.